Olen Lahdessa syntynyt ja 1926 keväällä ja olen niitä nuorimpia rintamalla olleita kavereita. Ja täällä olen käynyt kouluni ja päässyt ripille vanhassa puukirkossa ja myöskin vihitty siellä ja lapset on kastettu siellä. Ja lapsuuden koti oli kyllä hyvinkin isänmaallinen. Isäni hän oli sekä Suomen että Viron vapaussoturi. Ja äitini oli myöskin maanpuolustusihmisiä ja Lotta. Että näin ollen on tavallaan selväkin, että on sitten kasvanut vähän niin kuin samassa hengessä. Suurin osa Lahdessa asuttiin Rauhankatu 9. Se talo on harvinaista kyllä vielä tallella. Ja isäni oli suurimman osan aikaa kyllä töissä, mutta oli tavallaan myöskin sitten matkahommissa. Ja jouduimme myös muutaman kerran muuttamaan Lahdesta pois ja taas tulemaan takaisin. Äitini ei ollut aivan minun lapsuusvuosina töissä, mutta hänhän oli taas koulutukseltaan farmaseutti. Ja äidin isällä oli Lahden uusi apteekki. No tietysti kaveripiirihän oli hyvin tärkeä ja silloin nuorempana se oli jonkinlaista niin kuin leikkimielistä urheilua ennen kuin siitäkin tuli vähän vakavampaa. Ja sitten kun tuli sota-aika, niin silloinhan me olimme suojeluskuntapoikia ja sitten jo suojeluskuntasotamiehiäkin ennen varsinaisesti sotaan lähtiessä. Suojeluskuntapoikiin liityin 1940. Jaa, olin kyllä silloin talvisodan aikana, olin kyllä silloin Padasjoen suojeluskuntapojissa ja kun sieltä tuli sitten 40 kesällä Lahteen, niin silloin liityin Lahden suojeluskuntapoikkiin. Kutsuntamääräyksen minä sain 43 syksyllä ja minun osalleni tuli sitten Riihimäellä tykistökoulutuskeskus 3, minkä korporaalikouluun suoraan jouduin, joka oli tietynlainen aliupseerikoulu. No koulutus oli kyllä, se oli hyvinkin tiukkaa. Voisi sanoa, että siihen aikaan, ikävä kyllä, niin tuo simputus oli vielä hyvin muodissa. Huhtikuun alussa meidät määrättiin Viipurin henkilötäydennyskeskukseen ja sieltä seuraavana päivänä jo rintamajoukkoihin. Meitä meni hieman toistakymmentä miestä siihen yksikköön, eli tämä tähän kenttätykistörykmentti 15. Se oli asemasottaa ja kyllähän harva se päivä, että melkein poikkeuksetta joka päivä kyllä ammuttiin enemmän tai vähemmän granaatteja. Sitten oli myöskin niin, että vihollisen huoltotie meni sellaisen alueen läpi, että me kerkisimme ampua, kun tulejohtue näki, että autokolonna tulee. Silloin tuli hälytys korsuun ja se, joka ensimmäisenä kerkisi, veti granaatin menemään, koska granaatit oli putkessa valmiina. Sitten muistan hyvin, kun radiosta kuuntelimme, kun Normandin maihin nousu tapahtui 6. päivä kesäkuuta. Ja silloin me olimme juuri vaihtamassa asemia Vaskisavottaan, josta kevytpeisto 24 oli tulossa meidän asemiin ja meidän piti vaihtaa sinne. Tämä vaihtohan jäi tavallaan kesken, koska se oli 8. päivä kesäkuuta, kun me vaihdoimme. Ja sieltä kerkisi tulla vain osa ja meistäkin kerkisi, kyllä meidän 5. patterihan kerkisi kyllä kokonaan sinne. Mutta esimerkiksi tulejohtue, se oli tavallaan sekaisin, koska ne eivät kerinneet sitten vielä tutustua omiin pisteisiinsä. Ja 9. päivähän se kannaksella silloin kesäkuuta alkoi tämä suurtaistelut. Voi aamu aikaisesta 9. päivä ja silloin ammuttiin koko päivä suurin piirtein ja niin paljon, että kyllähän vielä seuraavana aamuna oli putket kuumina, että niin paljon ammuttiin. Ja 10. päivähän me sitten
se oli noin kello 12 silloin. Me jouduimme irtaantumaan ja lähtemään Tappeen. Ja Siirränmäestä olimme 3 päivää ja siitä menimme Punnukseen. Ja tarkoitus oli mennä Äyräpäästä yli tätä ponttonisiltaa pitkin. Mutta siinä oli niin pitkä jono, että meidät kierrätettiin marssien Äyräpään kautta, josta tuli vuorokaudessa sitten melkein 80 kilometriä. No pieniä taukoja lukuun ottamahan, niin me tulimme sitten Vuosalmelle Sintolan niemeen. Meidän patteri oli Sintolan niemessä, siis Kärjellä. Ja siihen liittyy sikäli mielenkiintoinen. Meidän kaikkien tulenjohtoasemathan oli epäkiitollisessa paikassa. Ne oli siellä metsän reunassa, josta ei kunnolla nähnyt. Ja useimmiten, kun sieltä annettiin tulikomennot, niin kaikki tuliiskut menivätkin vuokseen. Ne meni yli, eivätkä kohdistuneet sitten viholliseen. Mutta oma patterin päällikköni, kapteeni Peltola, hän vastoin kieltoa. Silloin oli uusien tulenjohtoasemien perustaminen oli kielletty. Mutta hän kiipesi sille Sintola-harjulle ja perusti sinne tulenjohtopaikan, jolle hän varsin enteellisesti antoi nimen Onni. Ja se oli tavattoman kiitollinen paikka. Sieltä näki vihollisen ryhmittymisen erittäin hyvin. Oli aika kovat tai hyvinkin kovat taistelut. Pahintahan oli silloin, kun heinäkuun, olikohan se nyt sitten, no alussa, oliko se 4. päivä, kun vihollinen sitten Äyräpään, meidän sillan pääasema oli pettänyt, niin että ne loput, jotka oli siinä kirkon raunioiden luona, hän joutui antautumaan ja osa miehistä, veneet oli jo loppu, niin he yritti uimalla yli. Sillä kohtaan oli tavattoman kova virta. Ja niin se sitten savuverhon suojassa, niin maihin nousuhan tapahtui, että venäläiset pääsivät sitten tänne Vuosalmen peltoaukeelle. No enhän jaksa muistaa kaikkia ajatuksia, mitä silloin oli, mutta kerran olin kyllä niin väsynyt, että siinä kankaalle kävin nukkumaan ja kyllä tuntui, että pojat kävi potkimassa ylös, mutta en minä herännyt ja ne ampui yli sitten, koska minä olin siinä niin kuin putken etupuolella. Sitten kyllä kun heräsin, niin totesin, että nyt jäi oma panos tekemättä, mutta ei pojat ollut moinaankaan. Sanoi, että kun väsyy, niin sille on nukuta. No, silloinhan nuo asemat, nehän jäivät. Tali-Ihantalahan oli silloin painopiste, mutta Vuosalmellahan taistelut jatkui vielä jonkin verran tämän Tali-Ihantalan jälkeen. Että siellä oli siis, mitä se nyt oli, heinäkuun 19. päivä suurin piirtein sielläkin sitten hiljeni. Sitten meidät nuoremmat miehet, en tiedä tarkkaan, sanottiin, että meidät palautetaan sitten koulutuskeskukseen Riihimäelle. Ja ilmeisesti tarkoitus oli, kun pelättiin tietynlaista maihin nousua rannikolle taikka jopa Ahvenanmaalle, että meidät olisi pidetty valmiustilassa sitä varten.